Leena Mörttinen, millä keinoilla Suomi selviää voittajana tästä kolmannesta teollisesta vallankumouksesta? No, koska se on teollinen vallankumous, niin meillähän on välineet jo valmiina, kun teknologiamaa ollaan. Eli uuden hyvän teknologian kautta, joka kiihdyttää meidät kasvuun. Tuottavuus vaan huipuksi täällä, mitä se on ollut aikaisemminkin, mutta nyt ollaan vähän nuukahdettu siinä. Mitkä ovat meidän oikeat vahvuutemme ICT:ssä? Se on lähtenyt aina liikkeelle siitä, että me ollaan osattu nimenomaan ne teknisesti vaativat asiat hirveän hyvin. Mutta jos me saa saman tien jatkaa, mikä meidän heikkous on, niin ehkä se asiakkaan ymmärtäminen. Et jos me saataisiin tälle luovalle autistille vielä ymmärrys siitä asiakkaasta, niin me oltaisiin aivan mielettömässä iskussa. Kun ajatellaan tuottavuutta ja talouskasvua ja innovaatioita ja näin, niin miten näitä ICT-alalla, että mikä TTL:n rooli voisi jatkossa olla? Me ollaan tämmöisessä verkottuneessa taloudessa ja täytyy sanoa, että me ollaan ilmeisesti niin pieni maa ja tunnetaan hirveän hyvin toisemme, että me ei olla ymmärretty sellaisten niin kuin vapaasti hengittävien yhteen tuovien verkostojen arvoa kuitenkaan riittävästi. Että meillä olisi ollut vähän semmoista turhaa kahvinjuontia, mutta jos TTL:kin voisi lähteä ja se on varmasti tehnyt sitä nimenomaan siihen, että se rakentaa sitä toiminnan meininkiä, tuo yhteen eri tahoja, jolla on eri osaamisalueet, saattaa yhteen erikokoisia yrityksiä ja vähän fasilitoi, niin mä näen siinä valtavan mahdollisuuden. Eli verkostoituminen. Kyllä, ehdottomasti sillä modernilla tavalla, ei suomalaisella kabinettipolitiikalla kahvijuonnilla, vaan sillä uudella tavalla. Kiitos.